Moro Taneli, meitä olisi täällä vähän enemmänkin ihmisiä, me kaivattaisiin sun apua. Uusi päivystyshomma. Siis Vesa sai koukun ihan vitun syvälle kämmeneen. Ja Vesa haluu nyt se, että me väännetään se tästä vittuun, niin onko tässä jotain vaaraa, mitä tässä voi tapahtua? Kello näyttäisi olevan 5.38 ja meillä on täällä Vesa tunnin unilla lähdössä aamutyönille. Kotikatsomoissa uskoa, mitä täällä tapahtuu. Neljä pätkistä, toimia vitun hyvin. Ai vi***a! Toi sattui ihan homma! Siellä. Todella väsynyt meininki. Todella väsynyt. Ja yhtään meininki. Ei ole tullut viinaakaan otettua koko päivän.